selostamisen lyhyelle peruskurssille eri kielillä. Aloitetaan Israelilla. Shalom Israel, varmaan lähellä mysteerillä, mysteerillä poissa kuppaa. Ravittunen bottaa shimalakna zippana, lakulla mysteerillä, mysteerillä, jätil adib. Tietysti Arabia jatkaa. Lämmä khalaqna khalaqna lamma la saqna khalaqna akhbat salam khalaqna layma la khalaqna ma salaqna ma kiraksi khalaqna jigir qanya wa nashna nya wa fashagina nya katshana ninja ngao yapani hanyasa hayo aitana ya hay watas hay aitana hay watsala watsala. Forza Ferrari, non manato, cotta nero, conne lezzo, no, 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 vaffan, un pipo, Raikkonen, Ferrari, forza, what is going on, honestly, Espanya.